Hätäilee tuolla käännöksen lopetuksessa, heti pääsee suksin hakkaamaan. Tässä väliajassa on kuitenkin edellä 700 osaa, ja pikkusen keli näyttää myös yllällä kirkastuvan samaan aikaan, ja täälläkin nähdään vähän jo auringon valoa, joten parantaa vielä laskijoiden mahdollisuuksia. Mario Scheiber, 23-vuotias itävaltalainen, saa suksinsa keskipätkällä hyvän vauhdin. Nyt tullaan ihan Suurbrickenin tahtiin, mutta siinä menee peli samassa paikassa, jossa niin moni muukin mies on tänään kokenut vaikeuksia. Mario Scheiber, jonka viime kausi meni pilalle loukkaantumisen vuoksi, suistuu pois yleisön pettymykseksi suojaverkkoihin saakka. Ei onnistunut Scheiber tänään tuossa ensimmäisen osakilpailun kaltaisen tuloksen saavuttamisessa. Tuli aivan järkyttävän lujaa tuohon kohti ja yritti riskillä tuolla suoralla linjalla vielä selvitä, mutta penkka tuli vastaan ja sieltä ei enää pysty oikein taistelemaan, mutta onneksi on mies pystyssä eikä mitään sattunut. Tässä oli yksi henkilö, joka yritti sytyttää omalla panoksellaan tänään Itävallan alavireistä. Mies alppihiihtoa Mario Scheiber ajatteli tehdä kertalaakista läpilyönnin maanmiestensä ja naistensa sydämiin Hinterstoderissa, mutta riskipeli kostaa. Tässä nähdään, kulmat on ihan hyvä. Pikkusen siellä pääsee alajalka liian suoraksi ja sieltä katoaa paine ja linja tippuu heti muutaman metrin ja sitten tulee penkka vastaan ja poikittaa ei halua laittaa, koska muuten ei tiputa voittotaisteluista pois välittömästi. Seitsemän kovaa jäljellä. Suurbrickenin keikkuu kärjessä on tänään